Mutta edelleen niin mä kävin niin mulla on polvissa pahat kulumat ja kävin ortopedilla ja hän sitten mulle ei kysynyt mitään. Sanoi vaan, että painoa ei saa tulla lisää ja polvien takia ja mä joo. Niin ja ruokarytmi pitää saada kuntoon sulla. Sitten mä että niin. Hän ei edes kysynyt mun ruokarytmistä. Ja moneen kertaan sanoi, että paino ei saa tulla lisää ja nyt pitää niin kuin tsempata tämän kanssa ja ruokarytmiä. Mä että niin. Sitten loppupeleissä mä sanoin, että onhan tämä vähän eri tilanne kuin silloin, kun mä oon painanut 135 kiloa. Niin hän katsoi mua, tämä nainen, että ai jaa, no onhan siinä sitten jotain tapahtunut. Okei. Ja mä jäin edelleen niin kuin silleen, että mitä tässä tapahtuu? Hei vaan just sulle, arvoisa kuulija. Mahtavaa, että laitoit taas uuden Lihavuustutkijat podcast-jakson pyörimään. Nyt meillä onkin lihavuusleikkaus teemaviikon viimeinen jakso käsillä. Heipä hei vaan omastakin puolesta siis. Julia, sä et usko kuinka iloinen mä oon tästä meidän tulevasta keskustelusta. Tämä jakso tulee olemaan niin spessu niin monella tapaa. Kuulostaa tosi hyvältä. Mitäs meillä on tänään luvassa? No, me nauhoitetaan nyt ensimmäistä jaksoa niin sanotun potilaan tai kokemusasiantuntijan kanssa. Mä jäin miettiä, että muistettiinko me edes sanoa siinä meidän introjaksossa, että vaikka tämän podin nimi on Lihavuustutkijat ja tietysti me haastatellaan kovan luokan tutkijoita ja asiantuntijoita, niin ei meidän ole tarkoitus keskustella pelkästään tutkijoiden kanssa, vaan myös ihan tavallisten ihmisten kanssa. Joo, just näin. Ja nyt tämän meidän teemaviikon kruunaa jakso, jossa me päästään kuulemaan lihavuusleikkauksen läpikäyneen omia kokemuksia, muun muassa ajasta ennen ja jälkeen tämän leikkauksen. Ja me toivotaan, että tämä jakso voisi tarjota esimerkiksi ajatteluaiheita, tukea, ehkä myös oivalluksia meidän kuulijoille. Ja se auttaisi myös ehkä ymmärtää, että mitä nämä kaikki keskusteltavat asiat meinaa ihan tavallisen ihmisen näkökulmasta. Joo. Me ollaan saatu tähän podiin vieraaksi Ulla Brandt, joka on tosiaan itse ollut lihavuusleikkauksessa ja sen lisäksi Ulla on Lile ry:n eli lihavuusleikattujen yhdistyksen puheenjohtaja. Kyllä, ja sen lisäksi, että me päästään keskustelemaan Ullan omista kokemuksista, niin me saadaan varmasti myös kuulla hyvin laajasti erilaisia asioita, jotka lihavuusleikattujen elämään liittyy. Ulla, meistä on tosi ihanaa, että sä oot täällä keskustelemassa näistä. Tämä onnistui tämä keskustelu ja nimenomaan sinä oot meidän kanssa täällä puhumassa tästä tässä ensimmäisessä potilasjaksossa. Lämpimästi tervetuloa Lihavuustutkijat podcastiin. Kiitos paljon kutsusta. Ihanaa, että oot täällä. Sä tosiaan oot Ulla Lile ry:ssä ja sä saatat ehkä sen takia olla joillekin tuttu. Ja me ollaan Julian kanssa pongattu joitain sun haastattelujakin lehdissä, mutta voi silti olla, että kaikki kuulijat ei kuitenkaan tiedä, kuka sä oot, niin voisit sä alkuun esitellä vähän ittees? Joo, mun nimi on Ulla Brandt ja mä oon 60 vuotta nuori nainen. Ihanasti sanottu. Ja mut on leikattu 2012 Eiran sairaalassa Helsingissä ja siitä on aika monta vuotta jo. Ja on ollut siitä asti niin Lile ry:n jäsen ja 2016 vuodesta mä oon ollut sitten hallituksessa ja nyt viimeiset 4 vuotta on ollut sitten hallituksen puheenjohtaja. Aivan. Voisitko sä vähän kertoa tähän alkuun, minkälainen sun oma leikkauspolku on ollut? Leikkauspolku alkoi 2011 syksyllä. Mun paras ystävätär kuoli rintasyöpään ja mä tuin häntä sitten sen viimeisen vuoden, kun hän toisen kerran sairastui siihen rintasyöpään ja tuin ja varmaan ehkä 20 kiloa lihoin siinä vuoden aikana. Ja mulla oli semmoinen bonus pikkusisko, joka ei ole mitään sukua mulle, niin Göteborgista ja hänet oli vuotta aikaisemmin Tukholmassa leikattu. Ja mä olin seurannut sitten hänen niin kuin tarinaansa ja hänen polkuaan ja lähdin sitten etsimään tämän mun kaverin kuolinpäivän jälkeen heti, että mistä mä saan itselleni apua. Että mun täytyy lähteä hoitamaan itse itseäni nyt. Ja löysin sitten Eiran sairaalan Bariatric Centerin, soitin sinne keväällä 2012 ja itkin koko sen puhelun ajan. Ensimmäisen kerran joku kuunteli mua ja ei syyllistänyt ja sanonut, että laihduta ensin ja tuu sitten vasta puhumaan asiasta, vaan siellä rauhallinen
naishenkilö sanoi, että ei mitään hätää, minä autan sinua. Ja siitä se lähti sitten eteenpäin, se mun niin kuin polku. Että mä otin silloin keväällä, olisiko ollut joskus maaliskuussa yhteyttä sinne Eiran sairaalaan ja mut leikattiin jo viikkoa ennen juhannusta. Että aika nopeasti pääsin niin kuin leikkaukseen. Kaikki kirurgit tapasin ja ravitsemusterapeutit ja otettiin kaikki kokeet ja vielä sitten sappirakko tehtiin magneettitutkimus sitten ennen leikkausta, koska mulla oli sappi leikattu aikaisemmin ja se olikin sitten semmoisena 135-kiloisena aikamoinen kokemus, kun vedettiin semmoinen kinkunpaistopussi ympäri ja kiristettiin ja tungettiin sinne ahtaaseen putkeen ja yritin vaan pysyä rauhallisena. Tärisin sitten käytävällä sen jälkeen, mutta varmasti selvisin sitten siitä. Ja hyvin sitten siitä se lähti se mun niinku leikkaukseen haku ja prosessi eteenpäin. Ja näin sitten lähdettiin leikkauspöydälle. Tosi ihanasti sut kohdattiin kyllä siellä Eirassa. Oliko sulla aikaisemmin ollut sitten niinku minkälaista taustaa sun painon kanssa, vaikka että mikä edelsi tätä niinku lihavuusleikkausta? Mä oon aina ollut aika pitkä ja semmoinen niinku roteva. Mä en ollut niinku sille ylipainoinen niinku ihan hirveästi, mutta mä oon ollut semmoinen niinku stadin slangilla sanotaan skrode ja mä oon pelannut koripalloa ja mä oon ollut aina vähän isompi kuin muut. No sitten lasten syntymän jälkeen, mun 2 lasta, niin paino rupesi nousemaan ja sitten viimeinen niitti oli tämä mun ystävättären sitten sairastuminen ja hänen sitten pois lähtönsä. Ja mun lähtöpaino oli se 135 kiloa. Ja mulla ei ollut mitään liitännäissairauksia, mutta se, että mun polvet, mulla on yliliikkuvat nivelet, niin mun polvet ei meinannut enää kestää painoa ja mä toimin silloin parturikampaajana ja paljon seisoin ja niin kuin nivelet ja polvet ja kaikki oli tosi niin kuin kuluttavaa. Ja oli pakko niin kuin lähteä tekemään jotain. Mä olin kokeillut kaikki kaalidietit ja kaalikeittodietit, painonvartijat, ihan kaikki mahdolliset. Ja mikään ei auttanut. Mä oon ollut aina hirveän hyvä laihduttamaan, mutta sen painon poissa pysyminen on ollut tosi vaikeaa. Niin kuin monelle meistä, kyllä, jotka on vähänkään niin kuin ylipainoisia ja haluaisi sitten pudottaa sitä painoa. Onko sulla käynyt tämä lihavuusleikkaus jossakin kohtaa mielessä? Onko se ollut niin kuin lopulta se lähellä oleva kokemus tästä leikkauksesta, mikä siitä on saanut? Niin, se on ollut se, joka niin kuin edesauttoi sitä, että mä en ollut niinkään välttämättä kauheasti tiennyt siihen kohtaan. Että siitä on kuitenkin jo 2011, kun mä tätä lähdin niin kuin pohtimaan itseni kohdalla, niin Suomessa ei ihan hirveästi vielä silloin niin kuin julkisuudessa näistä asioista puhuttu. Että sitten vasta sen jälkeen on lähtenyt enemmän se puhe soljumaan tästä asiasta. Mutta sitten lähdin googlettamaan, että mitä Suomessa on tarjolla. Jotenkin Ulla, kun kuuntelee tätä sun tarinaa, just niin kuin tämä ystävän niin kuin poismeno ja tämmöiset asiat saa vaan niin kuin miettiä sitä, että minkälaisia tarinoita ihmisillä niin kuin on tavallaan sen painon takana. Siis jotenkin tulee vaan niin elävästi mieleen tämä, että mä näin somessa, mä en muista kukaan, missä, mikä some se edes niin kuin oli, mutta joku oli niin kuin postannut kuvan siis painokäyrästään niin kuin aika pitkältä ajalta. Ja siinä ei niin kuin ollut sen painon, tai siinä ei ollut pelkästään se paino, vaan sinne oltiin niin kuin merkattu sellaisia aika isoja niin kuin negatiivisia tapahtumia niin kuin elämässä. Mä en muista, mitä ne niin kuin oli, mutta just niin kuin sovitaan vaikka avioero, työttömyys tai läheisen niin kuin poismeno, mitä sinne on sitten niin kuin merkattu ja voitte niin kuin kuvitella, että mihin suuntaan se paino on sitten aina lähtenyt tavallaan tämmöisissä kohdissa. Niin tulee vaan jotenkin niin kauhean surullinen olo siitä, että tuolla somessa niin kuin huudellaan siitä painosta, että nyt vaan niin kuin ole niskasta kiinni ja näin, mutta minkälaisia tarinoita sit ihmisillä saattaa olla tavallaan niin aina siellä sanotaan, taustalla. että syö vähemmän ja liiku enemmän.
ja sitä kuulee tosi paljon. Mm. Ja mullakin mun aviomieheni sairastui syöpään 2015 ja hänelle annettiin sitten vain 5 vuotta elinaikaa ja hän sitten vuosi 9 kuukautta eli sitten vielä, mutta jos mua ei olisi leikattu aikaisemmin, niin mä olisin varmaan lihonnut sen 20-30 kiloa sen 1,5 tai vajaa 2 vuoden aikana, kun mä häntä sitten hoidin ja saatoin sitten hautaan. Ja sen jälkeen, kun hän sitten oli lähtenyt, niin sitten mä hoidin itselleni roikkoleikkauksen, että otettiin sitten ylimääräistä ihoa pois rinnoista ja vatsasta. Että aina tämmöiset, niin kuin mä huomaan itsessäni, että mulla on tämmöiset niin kuin suuret poismenot, kuolemat on niin kuin vienyt sitten taas eteenpäin. Että mä oon lähtenyt niiden jälkeen sitten aina niin kuin etsimään uutta polkua itselleni. Että mä oon ensin hoitanut sen jonkun ihmisen niin kuin loppuun ja sitten lähtenyt niin kuin eteenpäin. Et mä huomaan tämmöisiä niin kuin syklejä itsessäni, mutta onhan monella semmoinen joku tarina, mitkä on sitten avioero on aika hyvä ja tämmöiset kriisit, niin ne on sellaisia, jotka sitten herättää ajattelemaan ja niin kuin muitakin, mitä kaikkea onkaan sillä hetkellä menossa, niin varmaan sille sysää johonkin suuntaan. Kyllä. Kyllä. Niinpä. Miten lopulta päädyttiin siihen? Sä et vielä maininnut sitä, että mikä lihavuusleikkaustyyppi sulle tehtiin. Mulla on tehty vatsalaukuohitusleikkaus. Joo. Miten siihen päädyttiin? Oliko se ihan selvä asia? Ei sitä oikeastaan kyseenalaistettu. Mä pääsin Eiran sairaalassa semmoiseen, niin kuin meitä oli 7, jotka leikattiin samaan aikaan. Että mä olin semmoisessa niin kuin tukiryhmässä tai sellaisessa, jossa niin kuin tutkittiin, että miten vertaistuki auttaa tässä prosessissa. Et me tavattiin aika paljon ennen leikkausta niin kuin sen ryhmän kanssa ja puhuttiin kaiken maailman asioista ja tavattiin sitten sen leikkauksen jälkeen. Meitä leikattiin 2 päivän sisällä siellä Eiran sairaalassa, että me köpöteltiin sitten huoneesta toiseen katsomassa, että sä oot tullut leikkaussalista jo, että miltä nyt tuntuu? Ai sä nukut vielä, no nuku vähän aikaa, mä tuun myöhemmin. Aika ihanaa mä olin ensimmäisenä päivänä leikkauksessa ja sitten mentiin siellä kylpytakit päällä ja huoneesta toiseen, että sua ei ole vielä viety, että no sä pääset varmaan kohtaan, että mä tuun sit kattoo sua illemmalla, että jotenkin ihana. Niin joo, ja muistan, kun mut oli leikattu ja mä olin sitten jo omassa huoneessa ja sitten tuli joku tämmöinen suurin pudottaja-ohjelma televisiosta ja kirurgi tulisi, joka oli mut leikannut, niin tuli katsomaan mua sitten huoneeseen. Mä sanoin, älä nyt tukku, täällä on hyvä ohjelma menossa just, että tuu vasta vähän kuluttua. Mä mietin, mitähän se ohjelma tuossa kohtaa ihmiselle tekee tuolla päässä, että voi apua. Kuulostaa tosi niin kuin vertaistuki on ollut läsnä siellä. Kyllä, onkohan se rutiini? Kyllä niin kuin, se auttoi. Meillä oli pitkään semmoinen oma niin kuin Facebook-ryhmäkin meille 7. Mutta ihmisille tapahtuu kaikenlaista. Kaikilla ei pää pysy mukana tässä prosessissa. Ja sitten mä huomasin muutamassa ihmisessä sellaisen, en mä tiedä oliko se ongelma tai joku, mutta mä päätin, että mun ei tarvitse kaikkia ihmisiä kantaa mukanani. Että jos musta ei tunnu jonkun ihmisen asiat niin kuin hyvältä tai mä en pysty kannattelemaan kaikkia ihmisiä, niin silloin mun on pakko suojella itseäni ja poistaa heidät elämästäni. Ja kaikilla ei pysy pää mukana tässä prosessissa ja silloin se tuottaa erilaisia haasteita ja niin kuin semmoisia asioita, mihin sitten ei välttämättä he itse tajua, että mitä tapahtuu. Sä tuossa tosiaan vähän viittasit tuohon teidän vertaistukiryhmään siinä ennen sitä leikkausta. Oliko jotakin muita tapoja, miten sä valmistauduit tähän tai sieltä niin kuin terveydenhuollon puolelta sua valmisteltiin tähän leikkaukseen ja oliko siinä jotain vaikeita osioita tai yllättäviä juttuja tai miten se meni? No Eiran sairaalasta tietysti sain tukea sieltä hoitajalta, jolle mä olin itkenyt sen ensimmäisen puhelun. Hän oli ihan mielettömän ihana ihminen ja mä oon nähnyt häntä sitten myöhemminkin. Tietysti se, että sieltä tuli kaikenlaisia lomakkeita, mitä piti täyttää ja niin kuin lähinnä tätä pään sisäistä maailmaa siellä sitten kyseltiin. Ravitsemusterapeuttia tavattiin ja en mä tiedä, tuliko sieltä mitään sellaista niin kuin yllättävää silloin.
Mutta nyt niin kuin myöhemmin kun ajattelee, niin enemmän pitäisi mun mielestä niin kuin siihen pään sisäiseen maailmaan kiinnittää huomiota. Mä aina sanon niin kuin sitä, että jokaisen ennen ja jälkeen leikkauksen pitäisi saada nuppinikkarihoitoa. Että pitäisi päästä puhumaan asioista. Mä oon aika suulas, että mä oon varmaan kuormittanut kaikki kaverit, niin kuin ne on ollut mun nuppinikkareita. Mutta se, että niin kuin, mitä siellä pään sisällä tapahtuu prosessissa. Ja munkin leikkauksesta on nyt niin kuin 13 vuotta. Joo, 13 vuotta. Niin edelleen välillä tulee sellaisia niin kuin jostain valokuvasta. Mä voin katsoa, että kuka toi nainen on. Ja sitten mä ajattelen, että hetkinen, että se on minä. Että mä en tajukaan, että mä oon ton kokoinen nyt niin kuin tällä hetkellä 50 kiloa laihtuneena. Tai sitten se, että mä menen edelleen sinne isojen tyttöjen vaateosastolle ja ostan liian isoja vaatteita tai katon siellä, että hetkinen, että no ehkä mä en tätä vaatetta Se on tosi tiukassa se. Se on tosi tiukassa se. Ja sitten se oma peilikuva. Välillä tuntuu, että mä oon lihonnut ihan kaiken takaisin. Ja välillä sitten silleen, että no okei, no ehkä mä oonkin ihan hyvän kokoinen ja näköinen. Ja sitten peilaan niin kuin muiden ihmisten kautta sitten, että minkä kokoinen mä oon. Tai joku tiukka tuolirykelmä ja mä pääsenkin siitä niin kuin läpi ilman, että mun tarvii siirtää niitä tuoleja. Niin sitten on välillä ihan, että wow, että mähän pääsen tosta läpi. Niinpä. Kyllä mun mielestä, kun keskusteltiin Anne Juutin kanssa lihavuusleikkauksista, kirurgi, joka näitä niin kuin tekee, mun mielestä otti esille tämän niin kuin henkisen, mentaalisen puolen niin kuin tärkeyden siinä. Niin, että vaikka se niin kuin keho muuttuu, niin yhtä paljon siellä päässä tapahtuu asioita ja sitten se painon putoaminen voi olla nopeaa, mutta sitten miten niin pysyy nuppi mukana. Niin kuin just viittasit siihen, että ne ei välttämättä mene niin kuin yhtä aikaa ja sitten siitä voi tulla myös semmoinen haaste. Ja sitten tietysti tämä ihmissuhteisiin myöskin niin kuin reagointi, että on ehkä vahvempi myöskin siihen, että mua ei kohdella näin. Että mä pystyn niin kuin sanomaan, että hei, tämä ei tunnu musta hyvältä. Että aikaisemmin on vaan silleen, että okei, joo, kyllä mä suostun tähän näin ja teen ihan mitä vaan. Ehkä on saanut niin kuin semmoista itsevarmuutta siitä myöskin siitä, että on pystynyt tämmöiseen prosessiin, joka on henkisesti ja psyykkisesti myöskin niin kuin, ja fyysisesti niin kuin muuttanut mua tosi paljon. Voimaannuttanut jotenkin. Voimaannuttanut, joo. Ja sitten tosissaan niin kuin ei hyväksy ihan kaikkea. Et silloin kun mäkin olen odottanut mä en muista nyt kumpi lapsista oli, mutta jompaa kumpaa ja menin neuvolan lääkäriin. Ja mä painoin silloin suurin piirtein saman verran kuin nyt. Ja lääkäri ei edes katsonut mua, se katsoi vaan niitä papereita. Se näki, että mä tulin tai huomasi, että mä tulin istumaan siihen penkkiin niin kuin hänen pöytänsä viereen. Hän vaan katsoi niitä papereita ja sanoi, että ootko sä aina ollut noin lihava. Ja siinä vaiheessa, niin jos mä olisin ollut niin kuin tämän niin kuin voimaannuttanut, niin mä olisin noussut ylös ja sanonut, että kiitos, tää oli tässä. Mä vaan nieleskelin itkua siinä vaiheessa, enkä osannut sanoa oikeastaan mitään. Ei välttämättä kukaan pystyisi silleen yhtäkkiä semmoiseen niin sä oot niin monttu auki siitä, niin, että mitenkä joku voi. Mutta edelleen niin mä kävin niin mulla on polvissa pahat kulumat ja kävin niin ortopedilla ja hän sitten mulle ei kysynyt mitään. Sanoi vaan, että painoa ei saa tulla lisää ja polvien takia ja mä joo. Niin ja ruokarytmi pitää saada kuntoon sulla. Sitten mä että niin, hän ei edes kysynyt mun ruokarytmistä. Ja moneen kertaan sanoi vaan, että paino ei saa tulla lisää ja nyt pitää niin kuin tsempata tämän kanssa ja ruokarytmiä. Mä että niin, sitten loppupeleissä mä sanoin, että onhan tämä vähän eri tilanne kuin silloin, kun mä oon painanut 135 kiloa. Niin hän katsoi mua, tämä nainen, että ai jaa, no onhan siinä sitten jotain tapahtunut. Okei. Ja mä jäin edelleen niin kuin silleen, että mitä tässä tapahtuu. Että niin kuin oletetaan ihmisistä asioita kysymättä taustaa, vaan katsotaan vaan niin kuin ulkokuorta. Vain tätä hetkeä. Vain tätä hetkeä. Ja jos hän olisi lukenut mun niin kuin tietoja sieltä koneelta, niin hän olisi kyllä tiennyt asiasta. Niinpä. Niin kuin kyseenalaistamatta asioita. Tai olettamalla se, että mun ruokarytmi on huono tai en edes yritä saada painoa alas.
Noi, että ihan monttu auki tässä niin kuin saa olla. Niin. Me ollaan nyt hyvin paljon näitä kaikkia haasteita, millä tavoilla se elämä on niin kuin muuttunut tuon sun leikkauksen jälkeen, mutta olisi kiva vielä niin kuin palata siihen leikkaushetkeen. Se leikkaus tosiaan niin kuin tehtiin, niin miltä se on sitten niin kuin tuntunut heti sen leikkauksen jälkeen? Se elämä on muuttunut tietysti isosti ja näin, mutta nyt semmoinen ihminen, joka ei ole tätä leikkausta koskaan kokenut, niin minkälaista se elämä on heti sen Ensimmäisen jälkeen? viikon niin mä olin tosi huonossa kunnossa. Mä olin tosi heikko. Mä itkin sen melkein sen ensimmäisen viikon. Ja mulla oli ensimmäinen ajatus se, että mitä hitsiä mä oon mennyt tekemään. Että mä oon antanut silppoa mun sisäelimet. Että onks mä ihan hullu? Ja mä olin tosi heikko kuntoinen. Mulla oli tämmöinen Desin luonnonjogurtti lasissa ja mä teelusikalla sitä söin toista tuntia pikkuhiljaa. Naapurin rouva kävi mua ulkoiluttamassa sen verran, että postilaatikolle ja takaisin. Mutta sitten siitä se lähti aika nopeasti. Mä oon opettaja, niin mä olin kesälomalla. Ja mikä oli ihan hyvä asia, että sain rauhassa varmasti. toipua. Pari ekaa viikkoa sitten semmoista hyvin löysää vellimäistä ruokaa söin. Ja sitten pari viikkoa siitä niin semmoista 1-vuotiaan lapsen niin kuin karkeutta ruokaa. Sitten siitä ihan normaalia ruokaa. Mun paino tippui tosi nopeasti. Siinä kesän aikana mä olin laihtunut varmaan 20 kiloa jo. Ja kun mä menin töihin elokuussa, niin hirveän moni opettajakollega tuli. Kuka tähän astui sisään? Niin, ja tuli kysymään, että voiko sä hyvin, onko kaikki hyvin, mitä sä voit, mitä kuuluu. He luulivat, että mä oon vakavasti sairas. Kerroitko sä heille? Sitten mä laitoin koko henkilökunnalle meidän taloon, niin laitoin sähköpostia, että Ulla tulee kaapista ulos. Ja kerroin, että mitä mulla on tehty ja kerroin, että mä voin niin kuin paremmin kuin koskaan aikaisemmin. No sen jälkeen meillähän koulutetaan myös lähihoitajia, niin mä käyn siellä ryhmissä puhumassa myöskin opiskelijoille niin lihavuusleikattujen elämästä, että koska he tapaa meikäläisiä tuolla osastoilla, niin että mitä meidän kanssa täytyy tehdä, mitä pitää ottaa huomioon. Mä käyn jatkuvasti puhumassa ryhmille. Ja sitten siitä se lähti niin kuin aika hyvin, että aika niin kuin melkein vuodessa mä sanoisin, 1,5 vuodessa lähti se 50 kiloa. Se on hurja määrä. Ja vaatekoko pieneni semmoisen 12 numeroa. Ja se oli niin kuin outoa. Että ne tavoitevaatteet, jotka oli siellä kaapissa ollut kymmeniä vuosia, niin ne oli yhtäkkiä liian isoja. Aivan. Että se oli, ja sitten se, että mä oon ollut aina se, että käytän mustaa siihen saakka, kunnes löydän jotain tummempaa, niin mä löysin värit mun elämään. No nyt mulla on mustaa päällä täällä, mutta se, että mä ostin ihan kirkkaan värisiä vaatteita ja pukeuduin niin, että mut nähtiin. Ja se oli outoa. Ja sitten se, että ensimmäisiä kertoja, kun joku vieras mies jossain pankin jonossa hymyili mulle ja katsoi vähän silleen, että aika vetävän näköinen mimmi, niin sitten mä olin ihan, että ketä se katsoo. Niin kuin, ja mä katsoin taaksepäin, että hetkinen, että onko mun takana joku. Että vähän sellainen, niin kuin, että mitä hitsiä tässä tapahtuu. Että mitä pitää tehdä mitä tässä tapahtuu. Että niin kuin elämähän muuttui tosi paljon. No kyllä. Ja mä tulin ehkä näkyväksi enemmän, sitä mä koen. Tai ehkä se, että ehkä niin kuin jotkut jää silleen vähän varjoon, jos ne niin kuin vähän häpeää sitä ylipainoa tai niin kuin ei ole omalla mukavuusalueella sen kanssa, niin silloin ehkä ei tuo itseään niin esille. Mutta sitten kun huomaa, että mä oonkin ihan näkyvä, niin mulla yksi kollega sanoi, että sä oot kyllä omituinen, että kun otetaan valokuviakin, niin sä oot ensimmäisenä siellä eturivissä, että joo, ottakaa valokuvia. Ja aikaisemmin mä oon ollut siellä takarivissä, että tulkaa mun eteen seisomaan, että mun vaan niin kuin kasvot näkyy. Että nyt mä oon ollut siellä eturivissä, että joo, otetaan lisää kuvia. Niinpä. Itsevarmuutta tuonut ihan hirveästi lisää. Joo, itsevarmuutta. Ja sitä myöden myöskin, niin mä oon aika avoin tämän mun polun kanssa niin kuin muille ihmisille, koska mä haluan auttaa muita siinä, että
Mutta en mä mene kellekään sanomaan, vaikka mun tekisi mieli, mä näen jonkun, joka on tosi vaikeasti liikkuu ja näen, että hänellä on tosi paljon sitä ylipainoa, niin en mä voi mennä kellekään sanoa, että tee itsellesi jotain tai niin kuin, että se pitää jokaisesta itsestä lähteä. Se haluaa siihen Niin muutokseen. että mä voin tietysti, jos joku kysyy mut, niin sanoa, että hei, mä voin auttaa sua, mä voin kertoa sulle asioita. Ja just tämä, mistä puhuttiin aikaisemmin, että koskaan ei tiedä niitä ihmisten tarinoita. Joo. Että näin, ja sä tiedät, että minkälaista se elämä niin kuin on. Niin, ja se ei ole aina niin helppoa. Niin, kyllä. Kyllä. Tuossa oli tosiaan nyt niin kuin, vaikka ne oli muutoksia siinä sun ajattelussa ja tunteissa ja semmoisissa positiivisia ja ehkä myös negatiivisia, oliko jotain semmoisia erityisiä haasteita tai oireita, niin kuin vaikka ihan ylipäätänsä mitään tai painohallintaan tai niin kuin sen jälkeen tai mielialaan liittyviä juttuja? No tietysti se, että ruokailu meni ihan uusiksi. Että mähän en edelleenkään voi syödä ja juoda samaan aikaan. Että mä aina juon ensin ja sitten mä syön. Et pieniä määriä voi ottaa vettä sen ruokailun aikana tai jotain juotavaa. Et se on ollut semmoinen niin kuin vähän haaste. Ja sitten se, että mä aina kerron esimerkkinä sen, että alkoholi menee tosi helposti päähän leikkauksen jälkeen. Siitä kanssa vähän huonosti kerrotaan. Ja sitten se, että ensin mä oon ollut joskus laivalla seisovassa pöydässä syömässä ja mä haen ensin sen vaikka viinilasillisen ja sitten vasta ruokaa. No mä vedän sen viinilasillisen, niin mä en pysty enää syömään, koska mä oon niin kuin... Just meinasinkin kysyä, että aiheuttaako nämä niin kuin haasteita, jos niin kuin ystäväporukan kanssa mennään syömään. Joo. Ja se menee niin kuin tosi helposti päähän se alkoholi. Ja sen jälkeen ei sitten pysty enää syömään kunnolla. Ja pitäisi varmaan syödä ehkä sen alkoholin takia. Joo. Ja tämä onkin ongelma sitten monelle niin kuin tämmöiselle leikatulle, tämä alkoholin käyttö, mistä puhutaan myös ihan liian vähän. Että kun yksi addikti, tämmöinen hyvä ruoka, herkut jää pois tai ne pienenee se määrä. Sä et saa tarpeeksi energiaa. Niin monelle että sitten alkoholi tulee tilalle. Ja monella on alkoholin kanssa ongelmia sitten tämän leikkauksen jälkeen, että heistä tulee sitten hyvin helposti tissuttelijoita tai muuta, että kun se mielihyvä pitää jostakin hankkia. Varmasti korostaa nyt vielä enemmän sitä, mistä puhuitkin jo aikaisemmin, se, että, niinku, että leikkauksen jälkeenkin pitää käydä vielä paljon keskustelua ja siitä niinku oman mielen maisemasta ja kaikesta, että mitä niinku muutoksia elämässä tapahtuu, just että näinkään ei kävisi sitten. Että vähän niin kuin, jos ajattelee, että yksi addiktio vaihtuu toiseen. Joo, ja sitten se, että niin kuin, tästä puhutaan ihan liian vähän, varoitellaan ihan liian vähän. Pitäisi enemmän puhua tästä riippuvuuksista. Kyllä. Nyt ollaan käyty sitä vähän niin kuin leikkaukseen aikaa ennen leikkausta ja leikkauksen jälkeen, niin sä viittasit jo tähän teidän tähän ryhmään, jossa oli tätä vertaistukitoimintaa vähän siinä leikkauksen jälkeen. Oliko sitten jotain muuta tukea, mitä sä sitten sait? Oliko se sieltä sairaalasta tai jotain muuta kautta tai olisiko se toivonut jotain erityisesti lisää? No silloin tietysti yhdistyksen kautta. Mä olin jäsenenä yhdistyksessä ja sitten oli tämmöinen keskustelufoorumi, missä sitten pystyi lukemaan muiden juttuja. Ja se oli sitten semmoinen niin kuin tuki, apu ja tietysti muiden leikattujen kanssa. Eli tämä yhdistys oli siis tämä lihavuusleikatut. Joo. Eli siellä saa olla siis myös niin kuin jo niin sanotusti ennen leikkausta vai? Mä liityin siihen vasta sit leikkauksen kyllä jälkeen siihen foorumiin. Joo, mutta siellä oli kyllä jäsenet pääsi sinne silloin siihen foorumiin. Nykyään sitä foorumia ei enää ole, että nyt tämä vertaistuki on niin kuin yhdistyksen puitteissa mennyt sitten Facebookiin ja sieltä kautta sitten sitä. Meillä on 20 Facebook-ryhmää, jota mä pyöritän tuossa vasemmalla kädellä. Tehokas nainen. Meillä on, mä en ole nyt laskenut jäsenmääriä siellä tai niin kuin ihmisiä siellä, mutta meillä on roikkoleikkausryhmä
on meidän varmaan suurin ja siellä on semmoinen 2500 ihmistä. Että kyllä mä sanoin, että meillä semmoinen varmaan 10 000 ihmistä yhteensä niissä kaikissa ryhmissä pyörii. Iso porukka. Iso porukka ja siellä sitten keskustellaan. Meillä on alueellisia ryhmiä ja sitten meillä on eri leikkaus- tai sleeve-ryhmä ja sitten on raskauksi leikkauksen jälkeen ryhmä ja miesten ryhmää ja leikkausta ennen ryhmää ja leikkauksen jälkeen ryhmää ja sitten on alueellisia ryhmiä. Että Löytyy sitten se, mihin haluaa kyllä, erityisesti painottaa. kyllä ja siellä sitten pyörin jatkuvasti niin ylläpitäjänä ja otan ihmisiä sisään ja välillä heitän sitten huonosti käyttäytyviä uloskin. Niinpä. Vähän sellaisen poliisina siellä välillä. Niinpä. Tämä toimii erinomaisena pohjustuksena nyt tälle Lilelle. Haluaisitko sä vielä kertoa, että miten sä päädyit tähän yhdistykseen? Mä löysin Lilen jostain, mä en muista enää mistä mä sen löysin sen niin kuin silloin, kun mä olin itse leikattu. Muistaakseni silloin mä olen liittynyt 2012 ja 2016 mä oon opettaja, ammatinopettaja, niin mulle tuli opiskelijaksi yksi henkilö, joka sitten sanoi, että hänet on lihavuus leikattu. Ja mä sanoin, että niin mutkin on leikattu. Ja hän oli hallituksessa. Ja hän sanoi, että tuu mukaan hallitukseen, sun ei tarvitse tehdä mitään. No eipä tarvitse. Ei varmaan tarvitse. Mä olin heti sitten sihteerinä sitten ja sitten kun puheenjohtaja lähti, niin sit siitä 4 vuotta sitten, niin mä oon ollut siitä asti sitten puheenjohtaja. Mitään ei ole tosiaan tarvinnut tehdä. Tämä kuulostaa aika perinteiseltä tarinalta, miten Tämä tämä oli yleensä tämä menee, kun perinteinen, tämä yhdistystoiminta. Niin houkutellaan, että Niinpä. No, mutta on ollut antoisaa aikaa kyllä ja paljon on tehty kaikenlaista ja saatu asioita eteenpäin ja mä oon ollut semmoisissa paikoissa, mihin en ikinä olisi kuvitellutkaan. On ollut Tanskan suurlähetystössä tekemässä uudelle hallitukselle lihavuuden hoidon ohjelmaa ja on ollut puhumassa englanniksi tuolla erilaisissa Pikku Finlandian foorumeissa ja ollut siellä paneelikeskustelijana ja hymyillyt kauniisti, kun en ole ymmärtänyt aluksi, mitä on puhuttu. Mutta tärkeissä pöydissä ja keskusteluissa on oltu varmasti on ollut haastavaa, mutta on ollut mielenkiintoista. On ollut joutunut tai saanut hypätä semmoisiin saappaisiin ja semmoisiin paikkoihin, mihin ei olisi ikinä voinut kuvitellakaan, että saa tai pääsee tai joutuu menemään. Niinpä. Mutta se, että kaikista tärkeintä on se, että autettaisiin ihmisiä saamaan hoitoa ja saamaan tietoa asioista. Että se on se ehkä se Lile ry:n päätehtävä. Tiedottaminen ja vertaistuki. Just meinasin tässä kysyä, että keille teidän toiminta on suunnattu just vaikka, jos suunnittelee sitä leikkausta tai on kiinnostunut siitä, tarviiko olla nimenomaan sen leikkauksen läpikäynyt, että pystyy sitten tulemaan teidän toimintaan Ei tarvitse mukaan. olla, että meille voi liittyä ihan kannatusjäsenenäkin tai sitten jos harkitsee leikkausta tai haluaa lisätietoa, me ei kysytä, että onko sut leikattu tai missä sut on leikattu tai koska. Että meille voi ihan hyvin liittyä. Meillä on 25 € meidän vuosimaksu, jäsenmaksu, että se ei ole edes paljon ja me ei saada tukea nyt tällä hetkellä mistään, että toimitaan ihan pelkästään niillä jäsenmaksuilla. Ja vapaaehtoistyönä, että me ei saada palkkaa kukaan hallituksen jäsen mistään näistä meidän töistä, mitä me tehdään. Mutta rakkaudesta lajiin voisi sanoa, että tehdään tätä hommaa. Niinpä. Sä kerroit tässä vähän nyt tätä sun omaa tarinaa. Haluaisitko sä jakaa jotakin teidän yhdistyksen jäsenten kuvailuja elämästä, miten se on muuttunut? Onko ne ollut tämmöisiä samantyyppisiä kuin sun tarina esimerkiksi, tai onko ollut jonkinlaisia muunlaisia niin kuin lopputulemia tai matkoja, tai mitkä on vaikka niin kuin yleisiä, mitä teillä on? Yleisin on se, että ihania tarinoita kuulee paljonkin, mutta yleisin on se, että on päässyt erilaisista lääkkeistä eroon. Ja
monella on ollut jotain diabetesongelmia tai uniapneaa tai verenpainetautia ja siellä sitten hehkutellaan meidän ryhmissä, että jee, mä sain senkin lääkkeen jättää pois ja nyt mulla ei ole enää muuta kuin mun monivitamiinit ja mitä mun kalkit, mitä mun pitää syödä, että ei ole niin kuin mitään lääkkeitä enää ja se on, niin kuin, se on todella ihanaa, kun saadaan näitä viestejä, että on pelastettu aika monelta niin kuin harmilta ja vaikeudelta, että se terveydellinen vaikutus on ollut tosi suuri. Ja liikkuminen monella helpottunut ja saanut sitten elämän iloa ja muuta, niin näähän on niitä tarinoita, mitä halutaan kuulla. Toki niitäkin surullisempiakin pitää olla siellä ja sitten, että miten niitä autetaan. Että kaikenlaista. Niin kyllä niin kuin paino voi pudota todella paljon sen leikkauksen jälkeen ja muuta, mutta niin kuin on Annenkin kanssa ja Sininkin kanssa keskusteltu, niin aina se ei mene se. Ihan suoraviivaisesti aina se matka tai kaikilla samalla tavalla, että yksilöllisiä vasteita on kuitenkin. Niin. Joo, ja sitten se on niin kuin se, että kun kaikilla se paino ei tipu, sen niin kuin monta kertaa kuulee sitä, että me lääkärin kanssa päätettiin, että mun paino tulee tippumaan tähän ja tähän kilomäärään. Tavoite. Ihan tosissaan. Tavoite, joo. Ja että mut puuttuu vielä 5 kiloa siitä tavoitepainosta, mitä me lääkärin kanssa mietittiin. Ja mun mielestä se on ihan karseeta. Mihin tommonen voi perustua? Niin, ei mihinkään. Ja mun mielestä se on niin kuin väärä ajattelumaailma. Ei voi kukaan tietää, mihin se tippuu. Ja sitten jos se ei pääse siihen, niin sitten ihmiset niin kuin ajattelee, että mä oon epäonnistunut. Ja puhutaan yleisesti sitä, että jos puolet ylipainosta saadaan pois, niin silloin se leikkaus on onnistunut. Ja siihen pitäisi mun mielestä olla jo niin kuin tyytyväinen. Että niin, että oli se nyt sitten 5 kiloa enemmän se painon pudotus tai vähän vähemmän, niin kyllähän se nyt on terveyttä kohentanut ihan varmasti. Ja sitten se, että monella niin kuin tietysti se, että kun se paino rupeaa niin kuin ihan automaattisesti myöskin nousemaan, ja siitä puhutaan liian vähän, että se paino ei tule pysymään siinä alimmassa painossa, mihin on päästy, vaan se tulee pikkuhiljaa luonnollisesti nousemaan. Ja monelle se on kova paikka. Myös itselleni on tullut painoa semmoisen 6 kiloa lisää takaisinpäin. Ja aluksi oli ihan, että mitä tässä tapahtuu, mitä mun pitää nyt tehdä. Ja se on tiukka paikka. Vaikka se kuuluu ilmeisesti asiaan, että siinä se keho hakee sitä uutta tasapainopistettä. Ja sitten se, että niin kuin tällä hetkellä, niin vaikka mä teen mitä, niin mun paino ei tipu. Ja mä oon ajatellut sen niin, mä oon pähkäillyt tämän päässäni, että mun kehopaino on tämä. Mun keho voi hyvin tässä, niin miksi mä tyytyisin siihen? Mä oon kuitenkin saanut 50 kiloa pois ja niin voin hyvin, niin miksi mä en olisi tähän tyytyväinen? Niinpä. No tässä vähän jo niin kuin käytiin näitä tämmöisiä haasteita, mitä sitten teidän jäsenillä saattaa olla sen leikkauksen jälkeen. Tuleeko sulla jotain muuta terveydellistä haastetta vielä mieleen erityisesti, mitä esiintyy? Tietysti monelle kun laihtuu, niin tulee sappiongelmia, että niitä jonkun verran tulee. Tai sitten jos on tehty sleeve-leikkaus, niin närästys lisääntyy ja silloin meillä kysellään, että mitä nyt tehdään. Että mulla on tehty sleeve-leikkaus ja mua närästää ihan hirveästi, että sittenhän voidaan tehdä ohitusleikkaus sen jälkeen. Että tämmöisiä ongelmia, no en tiedä onko ne ongelmia, mutta harmeja voi tulla ja niihin meiltä sitten kysellään apuja. Toki jonkun verran tulee myöskin niin kuin ihan sähköpostilla tulee sellaisia, muutama on tullut sellainen kysymys niin kuin psyykkisistä ongelmista, että me ollaan oltu tosi huolissamme jo, että pitääkö ottaa johonkin poliisiin yhteyttä tai hoitohenkilökuntaan jonnekin, että ollaan niin kuin vähän semmoisia itsetuhoisiakin ajatuksia, että onneksi niitä tulee tosi vähän, mutta hyvä, että ne tulee meille, niin me pystytään auttamaan. Että meillä on kuitenkin hallituksessakin pari tämmöistä sairaanhoidon ammattilaista, niin sitten aina he vastaa ja yritetään auttaa. Eihän me voida ketään pelastaa, jos niin kuin sähköpostin kautta. No ei, kai se enemmän terveydenhuollon tehtävä olisi muutenkin. Mutta moninaisia, tosi laajasta laitaan olevia niin kuin tapahtumia voi aiheita. Olla. Niin, joo. Kyllä. Jos mennään sitten vähän tuonne stigman suuntaan, niin
me juteltiin tosiaan lihavuusleikkauksista tuon lääkäri ja tutkija Sini Heinosen kanssa tuossa aiemmin, niin me sivuttiin siinä lyhyesti, että lihavuusleikkauksiinkin liittyy stigmaa, eli tällaista häpeäleimaa. Me haluttaisiin jutella tästä stigmasta myös sun kanssa, että me saataisiin myös niinku potilaiden ääntä kuuluville tähän aiheeseen liittyen. Mikä on sun oma ja onko se sama kuin tämän Lile ry:n näkemys, että miten ihmiset niinku yleensä sit suhtautuu näihin lihavuusleikkauksiin, niitä harkitseviin, niissä käyneisiin, ja voiko se stigma jopa estää potilaiden hakeutumisen tähän lihavuusleikkaukseen? No aika paljon on sitä, että meet sitten helpomman kautta laihduttamaan. Väärin. Ja vai? ihan kun se nyt olisi Niin. sellainen Niin. hirveän helppo elämä. Niin, sen jälkeen. otit sitten helpomman tien. Just se, Tätä- miten sinä kuvasit tätä sun Niin. niinku omaa fiilistä Niin, sen leikkauksen niin, jälkeen, niin niin. tosi helppoa. Joo, että se, että meet sitten maksamaan oman leikkauksen, että saat niinku laihdutettua tai laihtumaan itsesi. Semmoista kuulee jonkun verran. Itsekin kuulin ja muutamalle en sitten ihan lähipiiristäkään kertonut heti siinä alussa, että mut on leikattu. No nyt kun mä oon niin paljon ollut julkisuudessa, niin ei ole enää epäselvää asia. Kaapista ulos. Joo, kaapista ulos ulla. Mm. Mutta jossain kohtaa sitten, kun joku kysyi multa, että mitä sä oot laihtunut? Mä sanoin, että joo, kato, mä noudatin sun neuvoa, että mä vaan niin kuin liikuin enemmän ja söin vähemmän, koska mä en halunnut kertoa sitä, että mut on lihavuus leikattu. Apua. Ja mutta nyt ei se enää tosissaan ole niin kuin mikään valtakunnan salaisuus. Mutta sitten tiedän muutamat, jotka ei ole edes niin kuin omalle puolisolle kertonut, nykyiselle puolisolle, että on leikattu. Miten sä voit niin kuin elää sitä elämää? Niin, mutta ei ole kertonut, ei ole kehdannut kertoa edes omalle puolisolle sitä. Ja se on mun mielestä jotenkin vähän hassua. Surullista mun mielestä. Se on surullistakin. Ja kyllä jonkun verran nyt, mun mielestä on ihanaa, että asioita otetaan enemmän esille ja lehdistö ja kaikki tekee enemmän juttua näistä lihavuusleikkauksistakin, niin saadaan sitä stigmaa pois. Ja että se, että tämä on vaihtoehto myöskin, että se ei ole välttämättä se ainoa tapa. Eihän se Niin kuin- kaikille sovi, eikä kaikkia voi leikata. Ei. Mä käyn aika paljon puhumassa myöskin näissä ENE-ryhmissä, näissä laihdutusryhmissä. Eli ene on siis... Tämä vähäenerginen ruokavalio. Joo, jep. Ja käyn puhumassa sitten tuolla Helsingin puolella näissä ryhmissä pari kertaa vuodessa. Ja kerran lähdin sitten sieltä 2 herrasmiehen kanssa samassa ovenavauksessa ulos. Ja mä kysyin, että no miltä tämä mun puhe kuulosti. Toinen sanoi, että joo, tosi hyvä. Tämä vahvisti mun, niin kuin, että joo, että mä haluan leikkaukseen. Toinen sanoi, että joo, tämä vahvisti munkin mielipidettä. Mä kysyin, että no mikä sun mielipide on? En ehdottomasti halua leikkaukseen. Mä sanoin, hyvä. Se on sun mielipide. Mä kunnioitan sitä. Ei kaikkea tarvitse leikata. Että se, että niin kuin myöskin se ennakko-oletus on niin kuin aika vahva. Myöskin se, että joko niin, että sä laihdut hirveästi ja sitten jos ei laihdukaan, niin sitten tulee se semmoinen ihmeellinen niin kuin pakokauhu siitä asiasta. Ja sitten se, että tosissaan mennään sen helpomman kautta. Ja sitä kuulee myös tosi paljon. Että enemmän pitäisi vaan niin kuin avoimemmin puhua ja sen takia mä oon aika avoin tämän asian kanssa, että mähän nyt kerron ihan missä vaan tahansa. Kyllä. Mutta vaikea aihe. No Ja sitten on. se, että mun mielestä niin kuin hoitohenkilökunnalle, lääkäreillekin pitäisi enemmän saada tietoa niin kuin leikkauksista. Ja että aika usein kuulee sitä, että no joo, että sä menet vaikka pikkuvarvasta näyttämään, niin joo, laihdutaan ja sieltä tuu sitten näyttää vasta sitä pikkuvarvasta, joka on kipeä. Että sitä mun mielestä pitäisi enemmän. Mä olin 1 vuosi lääkäripäivillä puhumassa lääkäreille. Siellä oli joku 400 lääkäriä kuuntelemassa mun tarinaa. Ja 1 lääkäri tuli sen mun puheen jälkeen sanomaan mulle, että kiitos, että hän kirjoitti oikein ylös tämän asian, että kun sä sanoit, että lääkäri ei tarvitse syyllistää
niin kuin ylipainosta kärsivää henkilöä, vaan voisi kysyä, että miten minä voin sinua auttaa. Niin hän oikein kirjoitti sen ylös ja hän yrittää muistaa tämän nyt jatkossa, kun hän tapaa potilaita. Ja jos mä yhden sieltä 400 sain käännytettyä, niin mun mielestä se oli jo... Näitä tarvitaan. Niin kuin näitä tarvittaisiin lisää. Niin kuin me ollaan aikaisemmin puhuttu esim. Kirsi Pietiläisen kanssa ja muidenkin niin kuin lääkäreiden kanssa, ketä tässä on ollut. Eli niin kuin se paino ei ole sellainen aihe, mistä ei voisi puhua siellä vastaanotolla, mutta että miten siitä puhuu. Kunnioittavaan sävyyn ja niin. Niin se on niin kuin ok siitä puhua, mutta just, että miten sen tuo esille ja onko se relevantti siihen asiaan nähden, minkä takia ollaan Niin, vastaanotolla. Ja... Mä muistan joskus itse on ollut yläasteella, niin siellä terveydenhoitaja tietysti punnittiin ja mitattiin ja vaikka mitä tehtiin ja sitten mentiin koululääkärille ja mä oon ollut aina semmoinen vähän niin kuin skrode, niin silloin siellä mä muistan sen elävästi vieläkin, niin lääkäri sanoi, että hoitajalle, että niin, että onko tämän opiskelijan kanssa puhuttu niin kuin tästä ylipainosta. Mä olin ihan niin kuin, että mikä ylipaino ja se terveydenhoitaja, kouluterveydenhoitaja sanoi, että kyllä on puhuttu ja mä olin ihan niin kuin, että niin kuin suu auki ihan, että mistä me puhutaan. Ja jo silloin niin kuin on tullut semmoinen olo, että ei mikä minussa on vikana. Just näin, ei ole oikeanlainen. Ja varmaan se vielä, niin kuin siinä on ollut se ikä vielä semmoinen niin kuin vielä lisätekijä sille, että kuinka herkkä sä vaikka sille painopuheelle että oot. Ja onhan niin kuin ihan iästä tai mistä riippumatta, niin varmasti niin kuin ulkonäkö, paino on jokaiselle semmoinen niin kuin aihe, mikä on jollain tavalla herkkä, että vaikka olisi kuinka itsevarma ja muuta, niin ei se silti ole niin kuin kauhean kivaa kuulla. Et sä ole sen ikäisenä, niin kun, että sä voi, ei sun pitäisi kuunnella tollaisia tai kuulla tämmöisiä asioita. Mä niin kuin, monet kysyy jostain henkilöstä, että no onko se niin kuin minkä kokonen tai onko se minkä näköinen. Mä sanon, että ei sillä ole mitään merkitystä. Se ihminen on tärkeä. Mulle se on ihan sama, minkä näköinen on ihminen. Että että se ihminen itse on tärkeä. Mun mielestä siihen pitäisi enemmän ehkä kiinnittää huomiota. Me ollaan hyvin ulkonäkökeskeisiä. Ja mä kun on tämmöisellä hius- ja kauneudenhoitoalalla, niin vielä enemmän siellä katsotaan, minkä näköinen sä olet. Olen joutunut sielläkin sitten kokemaan ulkonäkösyrjintää silloin, kun on ollut isokokoinen, niin ei ole laitettu esille. Oi että, kyllä sydämeen sattuu, ei voi muuta sanoa. Sano vaan. Onko, nyt kun tästä stigmasta puhuttiin tosiaan, niin onko sitten, miten vaikka Lile ry pyrkii tätä asiaa tuomaan esille tai tähän niin kuin vaikuttamaan? No me pyritään sillä tiedottamisella ja sillä niin kuin, että ollaan julkisesti esillä, puhutaan tästä enemmän. Ja silloin kun mä olin siellä uudelle hallitukselle tekemässä hallitukselle ohjelmaa lihavuuden hoidosta, niin silloin siellä puhuttiin myöskin paljon siitä stigmasta. Ja se, että miten me saataisiin niin kuin tätä asiaa eteenpäin. Se on vaikea asia, tosi vaikea asia ja miten sitä päästäisiin eteenpäin, mutta yhdistyksen niin kuin fokus on se, että tiedotetaan, poistetaan ennakkoluuloja, ennakkokäsityksiä ihmisistä ja asioista. Onko se niin kuin erityisesti tavallisille ihmisille vai myös terveydenhuollon? Sekä että. Kyllä. Molemmille. Yhtä tärkeää mä sanoisin. Varmasti. Että kaikki on vähän niin kuin samalla sivulla sitten sen asian kanssa, että miten puhutaan ja mistä puhutaan ja milloin puhutaan. Ja sitten se, että ne niin kuin, ympäri Suomen esimerkiksi niin kuin hoitoon pääsy ja kohtaaminen olisi samanlaatuista. Se on vaikeaa. On varmasti. Mutta se, että kaikissa niin kuin, nyt puhutaan sote-alueista, niin saisi samanlaista kohtelua, samanlaisen niin kuin mahdollisuuden päästä hoitoon tai saada apua. Se olisi tärkeää. Varmaan tuossa tosiaan vertaistukijuttuakin tuotiin esille, niin se, että molempiin suuntiin menisi tieto myös siellä, että siellä teidän kautta saa potilaat tietoiselta niin kuin terveydenhuollon puolelta ja sitten terveydenhuollon puolellakin olisi tietoa tästä teidän toiminnasta, että myös sinnekin on niin kuin mahdollista ohjata, että varmasti niin kuin siitä käsikädessä kulkemisesta hyötyisi
kaikki. Kyllä. Mm. Ja me pyritään aika paljon käymään niin kuin hallituksessa, niin myöskin nyt tänäänkin ollaan täällä Oulussa, niin tänä iltana on meillä vertaistukitapaaminen tuossa hotellissa ja sinne on jo 25 henkilöä ilmoittautunut ja pyritään aina kiertämään ympäri Suomea myöskin näitä sairaanhoitajia ja sairaanhoitoihmisiä ja kertomassa meistä. Mm. Ja esitteitä lähetellään ympäri Suomen niin kuin eri paikkoihin hoitohenkilökunnalle ja ravitsemusterapeuteille ja muuta, että meidän esitettä löytyisi ja tiedotetaan meistä. Luulet sä, että aina kun ihminen hakeutuu lihavuusleikkaukseen, niin sitten se ihminen kuulee teidän yhdistyksestä? Mä toivon näin. Mm. Aina ei välttämättä ole näin. Mm. Me ei tavoiteta ihan, Suomi on kuitenkin aika laaja ja sitten kun mäkin teen tätä oman työn ohella tätä työtä, tämänkin viikon mä oon syyslomalla itse niin olen yhdistyksen hommissa, niin se on aina niin kuin se ajankäyttö on rajallista, mutta me pyritään kyllä niin kuin rummuttamaan ympäri ja ottamaan heti, jos joku vaan ottaa meihin yhteyttä ja haluaa meidän kanssa tehdä yhteistyötä, niin yritetään sitten tarttua kiinni. Ihanasti niin kuin esimerkiksi Eiran sairaala haluaa meidän kanssa tehdä yhteistyötä, on kiinnostunut meidän tarinoista ja muuta ja niin kuin pyritään just Kirsi Pietiläisen kanssa tehdään paljon yhteistyötä ja kaikkien näiden asiantuntijoiden kanssa ja ihanasti he välittää sitten muun muassa mun yhteystietoa eteenpäin että mistä sitten meitä tavoittaa. Niinpä. Ja myös lihavuustutkijat on ollut ihana kontakti meille ja on ollut tosi ylpeä siitä, että on saanut olla sitten mukana antamassa meidän näkökulmaa Ihana kuulla. lihavuustutkijoille. Sitä näkökulmaa tarvitaan. Voitaisiin hypätä vielä ehkä pikkusen isompaan näkökulmaan nyt, että tässä siis totesit jo, että lihavuusleikattujen jälkihoito ja seuranta vaihtelee todella paljon. Voi olla alueellisia eroja ja monenlaisia haasteita, mutta mikä on teidän näkemys, mihin nyt erityisesti pitäisi kiinnittää huomiota, mitä pitää kehittää lihavuusleikattujen hoidossa tai ihan mistä tahansa? Jälkiseuranta. Todella paljon kuulee sitä, että niin kuin eri alueilla niin ei meinaa päästä vuosikontrolleihin, vuositapaamisiin tai sitten on vaan se 1 vuoden kontrolli, mutta sen jälkeen ei mitään enää kontrollia. Ja tosi paljon kuulee sitä, että ei pääse verikokeisiin eikä mihinkään jatkotutkimuksiin. Tietysti se myöskin, että nyt puhutaan paljon näistä lasten lihavuusleikkauksista ja sitä myöskin, että miten niihin suhtaudutaan ja mitä meiltä kysytään siitä aika paljon kommenttia. Ja se on aika huolestuttavaa kanssa, että mitä liikkuu siitä asioita. Keskusteltiin Anne Juutin kanssa myös näistä lasten ja nuorten leikkauksista. Ja sitten se, että monet meistä leikatuistakin tarvitaan vuosien jälkeen niin lääkehoitoa myöskin niin kuin, näihin lihavuuslääkkeitä. Jos ei se paino tipu tai tulee painon nousua, niin me tarvittaisiin lääkehoitoa. Ja monet meistä niin maksaa itse sen lääkkeensä. Ei saa mitään Kela-korvauksia. Lääkkeiden hinnat on tosi kalliita. Ja tähän mun mielestä pitäisi kanssa niin kuin yhteiskunnallisesti päästä käsiksi, että miten voitaisiin niin kuin saada niitä, joko niiden lääkekriteeriä niin kuin miedommaksi, että me saataisiin apuja tai sitten lääkkeiden hintoja alaspäin. Et ne on semmoisia mun mielestä, mihin pitäisi aika pikaisesti niin kuin puuttua ihan yhteiskunnallisesti. Kyllähän se kun miettii, että jos sä oot käynyt lihavuusleikkaukseen ja sitten se ei vaikka tuo sitä tulosta, niin kuin mitä on odotettu ja sitten tulisi niin kuin tarve lihavuuslääkkeelle, niin kyllä siinä aika paljon painolastia sitten yhden ihmisen harteille laitetaan. Jos niin kuin. Joo, ja mä itse käytän yhtä valmistetta sen takia, että mulla pysyy verensokerit tasaisempana. Mulla on tullut ihan hirveitä verensokerin nousuja ja laskuja. Ja sitten mä tärisen jossain tuolla kaupan kassalla ihan sillä tavalla, että miten mä selviin tästä niin kuin johonkin päin, että mä saan jotain, jolla mä saan sen verensokerin taas nousemaan. Niin
itse maksan lääkkeeni ja käytän ihan minimiannostusta, koska en raski enempää sitä käyttää. Ja se on mun mielestä vähän hassua, että mä joudun niin kuin hoitamaan itse itseäni niin kuin sillä tavalla, että Vielä kaiken tämän jälkeen. Kaiken tämän jälkeenkin. Ja sitten se, että loppupeleissä niin me lihavuusleikatut ollaan yhteiskunnalle niin kuin edullisempia ylläpitää jatkossa, koska meille todennäköisesti ei tule kauheasti mitään liitännäissairauksia tai mitään tämmöisiä niin kuin verenpainetautia, ei tule välttämättä diabetesta enää eikä mitään tällaisia asioita. Voit tarvita vaikka vain yhden lääkkeen, niin kuin tässä kuvasit, että et tarvikaan niihin kaikkiin muihin liitännäissairauksiin, jokaisen omaa lääkettä tai muuta. Niin mä oon kuitenkin niin kuin ehkä halvempi ylläpidettävä. Joo, kyllä käytiin myös Annen kanssa tätä läpi, että kun pohdittiin tätä niin kuin lääkkeiden ja leikkauksen niin kuin roolia. Että yhdistämisessä ennen tai niin, ja just tai niin kuin tätä, että euroissa se leikkaus kuitenkin sitten toistaiseksi on vielä aika edullinen. Joo, mä oon itse sen maksanut silloin aikoinaan. Ja roikkoleikkauksen mä oon saanut sitten kunnallisen kautta. Itse asiassa tuplasti, koska mulle sitten jäi vielä alavatsaan ylimääräistä, joka sitten korjattiin. Että se ei mennytkään ihan sitten putkeen, että sieltä tuli sitten aikamoiset ongelmat, mutta niistäkin selvittiin. Niinpä. Sä tässä tosiaan oot nyt jo hyvin tässä jaksossa kuvannut, että minkälaista niin kuin näkyvää työtä te teette, varsinkin sieltä vaikka Lilen kautta ja mitä itsekin teet. Mitä mieltä sä oot, Ulla, että näkyykö lihavuusleikatut yhteiskunnassa, yhteiskunnallisessa keskustelussa tarpeeksi, esim. Niin kuin mediassa tai ja nyt kun nämä lääkkeet, mitkä tuli mainittua niin, tässä, ne saa aika paljon terveyspolitiikassa tälleen, että saako lihavuusleikatut ääntä kuuluviin tarpeeksi? Ei saa. Enemmän pitäisi puhua ja faktaa. Ei niinkään sellaista kohutarinaa tai muuta. Klikkiotsikoita. Joo, että ei mitään. Sitä kyllä se olisi niin kuin aika monenkin suhteen, mutta joo. Että ei mitään semmoista klikkiotsikkoa, että ja sitten se, että mitä mä oon niin kuin puhunut, että toki näitä julkisuuden henkilöitä nyt on leikattu ja he tietysti kertoo sitä omaa tarinaansa, mutta se, että mä koen itse sen, että jos niin kuin tämmöinen tavallinen ihminen kertoo tavalliselle ihmiselle sen oman tarinan, niin se menee paremmin ehkä perille. Toki ne julkisuuden henkilöt, julkikset, jotka leikataan, niin he tietysti niitä luetaan aika paljon niitä tarinoita. Mutta se, että mä itse mielellään luen semmoisen tavallisen ihmisen tarinaa. Johon sä voit samaistua niin, ehkä mä voin samaistua helpommin. paremmin siihen. Että tämmöisiä tarinoita, on ne sitten onnistuneita tai vähän haasteellisempia, niin mä toivoisin enemmän näkyvän tuolla julkisuudessa, lehdistössä. Niin, koska voi olla, että niinku ylipäätänsä ehkä ne ääripäät helpoiten saa palstatilaa. Että joko on mennyt ihan täydellisesti, kaikki mennyt aivan putkeen tai sitten ollut aivan hirveä katastrofi. Joo. Koska sitten kuitenkin niiden määrä on todennäköisesti pienempi kuin se, mitä siinä keskivälillä niin tapahtuu. niitä keskilinjan niin kuin tapauksia voi olla niin kuin enemmän ja se on enemmän se normaali, mutta eihän se nyt kiinnosta ketään. Ei. Yksi juttu on tehty meidän sihteeristä sellainen, niin kuin, se oli aika hauska artikkeli, tämmöinen, että niin kuin ennen jälkeen niin kuin lihavuusleikkauksen niin vaatehistoriaa tai sitä, että mitä niin kuin, miten on vaatteet muuttunut tai onko joku lempivaate, joka on jäänyt liian isoksi ja mitä sitten tapahtuu. Ja se oli hauska niin kuin silleen erilainen näkökulma tähän asiaan. Tavallisen ihmisen tämmöisiä. Tavallisen ihmisen tavallinen tarina. Se, että mäkin menen sinne isompien ihmisten vaateosastolle edelleen katsomaan ja sitten mä mietin vaan, että otan jotkut farkut ja otan ne eteen ja sanon, että kukas tätä voi käyttää ja vertaan itselleni, että näin paljon jääviä ylimääräistä, että semmoisia niin kuin tarinoita voisi olla lisää. Niin. Niinpä. Lile haluaa nyt tosiaan vaikuttaa yhteiskunnassa näihin asioihin. Miten sä koet, että teidän vaikutusyritykset on onnistunut? Miten? No vuosi vuodelta paremmin. Iso porukkahan teillä on tuossa, että sinänsä niin kuin
Joo, meillä on, leveät hartiat siinä mielessä. Ja. joo, no nyt meillä on hallituksessa tällä hetkellä 4. Ja mä aika paljon itse teen asioita vähän silleen, että... Mutta sekin, että kuinka niinku isoa osaa ihmisiä tämä koskettaa. Kyllä, ja meillä on tällä hetkellä semmoinen vajaa 700 jäsentä. Enemmän tarvittaisiin jäseniä, totta kai, koska rahoitusta tarvitaan, jotta me pystytään toimimaan. Mutta yhteiskunnallisesti, niin mitä enemmän me näytään ja mitä enemmän meiltä kuullaan, niin sitä enemmän me saadaan myöskin sitä palstatilaa ja sitä ääntä kuuluville. Ja mun mielestä se on ihanaa, että niin kuin just näiden niin kuin Kirsi Pietiläisen ja näiden kautta niin meidän myöskin tietoja menee eteenpäin ja meihin otetaan sitten yhteyttä. Että toimittajat ottaa yhteyttä ja kysyy meidän mielipidettä ja haastattelee ja muuta, niin se on niin kuin tärkeää, että meidän se ääni kuuluu. Ääni kuuluu. Ja meitä muistetaan jostain. Kyllä. Kyselläänkö teiltä tulevaisuuden näkymistä lihavuusleikkausten osalta, että miten te näette sen roolin tulevaisuudessa? Nyt kun on näitä uusia tehokkaita lääkkeitä, niin... Kysytään aika paljon. Kysytään ja aika paljon kysytään sitä, että miksi meillä leikataan niin vähän, kun Ruotsissa leikataan paljon enemmän. No siihen me ei voida kauheasti vaikuttaa. Mutta aika paljon myös kysytään sitä, että mikä niin kuin sairaala vetää eniten ja miten mä pääsen nopeammin leikkaukseen. Sitä kysytään aika paljon. Ja että mikä on se nopein tie. Mä en tiedä, onko se aina se nopein tie ja se paras tie. Niin, varsinkin kun kuvasit näitä niin kuin mielen, että miten mieli pysyy mukana, niin pysyykö se siinä vielä nopeammassa tahissa mukana? Kyllä. On varmasti niin kuin harkittu päätös. Joo, mä pääsin tosi nopeasti, kun mä olin semmoinen 3 kuukaudessa leikkauspöydällä jo. Välttämättä ei aina ole niin kuin huono asia se, että joutuu semmoisen 1,5 vuottakin odottamaan ja käymään kaikkia prosesseja läpi. Se ei välttämättä ole monellekaan huono asia. Ja sitten se, että mä toivoisin aina, että siellä kun näitä käydään läpi näitä asioita, niin tunnistettaisiin myöskin tämmöiset niin kuin joko ahmimishäiriöt tai muut, jotka sitten taas niin kuin pitkällä juoksulla vaikeuttaa sen leikkauksen jälkeen elämää. Et tiedän monta, jotka on sitten pilannut sen leikkaustuloksen sillä, että nämä on nämä niin kuin ennen leikkaustakin olevat ongelmat jo niin kuin ryöpsähtänyt vielä pahemmin päälle. Joo, ei varmaan kyllä helpota tämmöisiä haasteita. Se just se etukäteen niin kuin puhuminen ja tilanteen seulominen, että mistä lähdetään liikkeelle. Niin kenelle tämä sopii. Ja... Niin. Joo, ja mä tiedän yhden tarinan sellaisen, että oli lääkäri ihmetellyt, kun ei ollut yhtään laihtunut leikkauksen jälkeen, niin tämä potilas oli sitten sanonut, että kun hänellä on vaikeaa syödä suklaata, että hän mikrossa sulattaa sen suklaa ja syö sitä sulaa suklaata, että sitten se menee paremmin alas. Tämmöisiä asioita, kun saisi ajoissa kiinni. Kyllä. Sepä. Just näin. Että tämmöisiä, ne voi olla pieniä ongelmia, mutta pitkällä juoksulla isoja ongelmia. No ehdottomasti, kyllä. Mites Ulla, jos sulla olisi nyt suora pääsy ihmisten ajatuksiin ja mieliin ja näin, niin mitä sä toivoisit, että ihmiset ymmärtäisi paremmin lihavuusleikkauksista ja niiden läpikäynneistä ihmisistä? No sen, että ei ole helppo tie. Joka päivä mäkin joudun miettimään, että miten mä syön ja miten mä juon ja mitä mä syön ja miten mä juon. Että se, että se ei ole niin kuin se, ei ole myöskään ainoa tie niin kuin saada parempi keho, parempi olo itselle. Mutta se, että lihavuusleikkauksen avulla niin moni saa sen elämänsä takaisin, niin kuin itsekin on saanut sen niin kuin elämän ilon ja onnen ja hyvän olon. Mutta se, että työtä se vaatii koko ajan. Ja itseäni aina mietityttää se, että mitäs sitten, kun mä oon se vanha mummo, joka on dementoitunut tuolla jossain hoivalaitoksessa, että kuka mua sitten, muistaako ne hoitaa sitten mua niin, että mun pitää saada ruokaa säännöllisin väliajoin ja ei syötä ja juota minua samaan aikaan, vaan että mulla on joku hoitotahto siellä, miten mua pitää hoitaa. Että sitä aina mietin niin kuin
tätä, että miten... Minkälaisten ongelmien kanssa painitaan niin, näissä ja että niin mulla on nyt aika paljon tässä tekemistä. Mulla on vielä aika paljon tekemistä tässä ennen kuin minä olen se vanha dementoitunut mummo, että ihmiset ja hoitohenkilökunta tietää, miten meidän kanssa pitää elää. Vielä tähän loppuun, jos sä tiivistäisit jonkun semmoisen, mitä sä haluaisit sanoa ihmisille, jotka harkitsee lihavuusleikkausta, mutta vaikka epäröi vielä, että mikä olisi semmoinen, mitä sä haluat sanoa? Ota selvää asioista. Mieti itse, mitä sä haluat. Kuuntele, kysele, tutki asiaa. Liity meidän ryhmiin, vertaistukiryhmiin. Kuka tahansa voi liittyä niihin ihan vaan niin kuin, kysyäkseen asioista, tutkiakseen asioista, kyseenalaista asioita. Se on niin kuin se tärkein ehkä ajatus. Kiitos Ulla. Kiitos. Kiitos kyllä tosi paljon, että pääsit Ulla käymään täällä meillä. Me ollaan tosi iloisia. Tämä oli tosi ihana keskustelu. Joo, siis mulla on ihan kylmät väreet edelleenkin, minkälaisia niin kuin, kokemuksia ja tarinoita tässä on niin kuin, käyty läpi. Ja kyllä me tiedettiin, että sä oot ihana, mutta siis kyllä niin kuin, Kiitos. edelleenkin niin kuin, ei voi muuta sanoa kuin, Kiitos. Kiitos tästä mahdollisuudesta. Tämä oli tosi kiva kokemus. Hyvin lämminhenkinen. Jos joku jäi vielä miettimään jotain kysymystä, mitä me ei hoksattu tässä kysyä ja haluaisi suhun ottaa yhteyttä, niin mitä kautta voisi lähestyä? Sähköpostiosoite on info@lile.fi. Sieltä meitä saa kiinni ja tietysti meidän Facebook-ryhmät Lile ry tunnuksella löytyy meiltä se toistakymmentä. Löydättekö te muista someista? Instasta löytyy myöskin ja millä nimellä? Kysypä joku toinen kysymys. Pistetään show notesihin, otetaan selvää tästä ja pistetään tonne ylös, niin kuulijat sitten. Lile ry taitaa olla se meidän. Jospa sillä löytää, mutta pistetään tosiaan tonne show notesihin vielä jälkikäteen. Joo. Kiitos. Kiitos. Nyt me saatiin päätös tälle meidän lihavuusleikkaus-teemaviikolle. Katsotaan, että minkä teeman kanssa palataan sitten seuraavassa jaksossa. Moi moi! Moi moi!